Käydään nyt yhdessä läpi, mitä sun tulee huomioida ennen sokerointia ihonhoidossa. Ensimmäisellä kerralla pidä väliä seivaukseen noin 2 viikkoa. Toki yksilöllisiä eroja on, joten hyvä mittari on, että saat sormen päällä karvasta kiinni. Tällöin karvan pituus on noin 5 milliä. Kuori iho 1-2 päivää ennen sokerointia, mielellään 2 päivää ennen. Älä kuori saman päivän aikana, koska silloin aiheutat saman kuormituksen iholle saman päivän aikana, sillä sokerointimassahan kuorii ihon tehokkaasti. Kuori iho kuorintakintaalla ja käy koko keho läpi. Iho tykkää kuorinnasta. Pese ensin itsesi pesuaineella, jota normaalistikin käytät, ja huuhtele pesuaine pois. Kostuta kinnas ja käy iho kevyesti hangaten läpi. Meidän kuorintakinnas kuorii ihon hellävaraisesti, mutta tehokkaasti, joten mitään kovaa hankausta ei tarvita. Kuorinnan jälkeen huuhtele iho vielä kerran, huuhtele kuorintakinnas myös juoksevan veden alla ja jätä ilmavasti kuivumaan. Pese kinnas noin kerran kuussa pesukoneessa 60 asteessa, niin kinnas on aina hygieeninen käyttää. Kuorinnan jälkeen kosteuta iho kosteusvoiteella. Intiimialueelle laita ensin kuorinnan jälkeen aloe vera geeliä ja sitten intiimiöljyä. Sokerointipäivänä ennen kuin aloitat sokeroinnin, käy suihkussa ja pese iho huolella, jottei siinä ole kosteusvoiteen jäämiä. Nämä ihonhoitovinkit eivät ole sukupuolisidonnaisia, joten sopii ihan jokaiselle iholle. Jos sua kiinnostaa sokerointi kotona, ota tili seurantaan. Saat hyviä vinkkejä, miten onnistut sokeroinnissa kotona meidän tuotteilla.